Hyvää päivää. Siellähän oli tämmöinen juttu, oli lehdessä Iisalmen Sanomissa. Pottukoiran yksi haave toteutettu pian, kun hänen harrastuksesta tulee työ. Lue lisää pottukoiran kuulumisia huomisen lehdestä tai verkosta jo tänään. Semmonen oli, ja siellä on kuvaa käyttiin sillä toimittajan kanssa käyttiin pilikillä ja näin nikkästi. Ja muuten väläkkää aina tuo kuva kun vallo. Tää kameralla kun kuvaa ruutua, niin se johtuu jostain. Nyt kun minä en tuossa muista mistä se oli se NTC ja joku jonkun ero se on, kun se rupee pilikkaamaan tuo ruutu. Elevetin ruutu, niin. Mutta tosiaan niin juttu oli ja löytyy verkosta, mutta verkossa se taisi olla maksullinen, että sitä ei pysty lukemaan, jos ei ole tilasta, niin. Mutta ei sitä sen enempää. Niille ei ole lehti tullut, niin voivat sitten lukea sieltä paperilehdestä. Itsellekään ei ole se lehti vielä tullut, kun se tullut varmaan huomenna mulle sitten. Se on sitten kahtosen tosiaan tuota. Ja. Mitäs minun piti sanoa? Niin tosiaan, niin suurin syyhän sitten tuolle oli se tälle koko jutulle, kun on tuota sain noita hommia, niin se on nimenomaan se, kun tuota on noita kalastusvideoita tehnyt ja yleensäkin videoita ja plää, että siitähän se kaikki lähti, että mullehan on tuossa tullut niinku talven aikana niin Usselta niinku semmoisilta kalastusajan vaikuttajilta sun muilta niin tarjouksia, erilaisia tarjouksia, työtarjouksia ja tuota, tähän minä olen. Se on nimenomaan, että mihinkä minä olen pyrkinyt, että joskus jollain tavalla voisi YouTuben kautta työllistyä, että se olisi siinä niin kuin, tuota, apuna, niin tällaisen on saanut niin kuin sitten toteutettua. Se on nyt tuon kalastuksen kautta tullut se juttu. Ja joku mulle sanoikin tuommoinen kalastusalalla, joka on, niin sanoi, että ennen mitä myöhemmin, niin jotta tapahtuu. Ja se on siinä oikeassa. Mutta niitä pitää kiittää luojaa, että tuota, asiat on niin männy. Mutta ei siinä mitta tässä jatkellaan ja porskutellaan ja monenlaista on luvassa vielä. Ja Spider-Man, niin minä ajattelin sitä tehdä jatko-osia, kun ja Spider-Man niin se performanssista niin tykättä, niin Spider-Manille minä tein ainakin yhden jatko-osan ja sitten tuota kehittelen jotta muitakin tuossa tommosia hahmoja, mitä tuota piästä tullaan aina, niin sitä rattaa. Mutta ei siinä mitään. Tuossa mulla on tuo pokkari. Tälläkin sitä on kuule muutama video kuvattu. Olympuksen kameralla. Mutta nyt nykyään, ei nyt hirveästi ole tuo käytössä, mutta silloin tällöin tuota juttu. GoPro on mennyt ihan blogikamerinakkiin ja näin poispäin. Tosiaan tuli mieleen sitten noista Lahden MM-kisoista, niin viimeis kun ne jäi kiinni ne suomalaiset silloin kotikisoissa, niin kuvitteleekohan ne ihmiset, että se on tänä päivänä muuttunut jotenkin se asia, että tuossa hiihossakin, että siellä ollaan nyt puhtaita tänä päivänä. Minä en oikein usko siihen, koska tuota se on vaan ikävä homma tuossa sinällä urheilussa, niin kuin hiihossakin, niin minun mielipide on se, että palkintopallille ei nousta, kolmen kärkeen ei nousta ilman aineita. Koska sillä on melkein pakko käyttää, koska muut käyttää, niin palkintopallille mieli, niin sinne ei ihan kaarapurrella kuule nykypäivänä piästä. Eikä sinne ottaa tuppiästä ikinä. Että se on vaan sattuma silloin, että ne jää kiinni ja sattuvat jäämään kiinni, mutta onko se sitä ennen ollut puhasta, niin se voi jokainen ihan miten itse istua alas ja ruveta miettimään, että
onko se ollut sitä ennen puhasta ja onko se nykypäivänä puhasta. Niin tuota, siitä voisi joskus ihan aihevideon tehdä pidemmän, että vähän rupatella sitä tarkemmin. Niin. Ja onhan siitä ihan hyvä dokumentti, esimerkiksi se sinivalkoinen valhe, semmoinen kannattaa katsoa. Niin siinä vähän purrevuttaa enemmän siihen doping-juttuun, just sitä lähen niitä kisoja ajatellen. Ja sitten siitä niin kuin taaksepäin niin mennä ihan tuonne Juhan Miedon aikoihin, ihan sinne asti, niin mennä, niin kannattaa katsoa se, jos kiinnostaa aihe. Mutta ei mulla tässä tämän kummoisempi, pikkusen väsyttää, kun se on aina tuo vaavan kanssa, niin aina ei tule saa nukuttua niin hyvin, mutta ei se haittaa. Siitä se poika kasvaa. Mutta minä lopettelen nyt tähän näihin kuvia ja tunnelmiin ja katson tuossa, suunnittelen seuraavata Spider-Manin jaksoa. Hei hei!